Se on morjesta. Nyt taas pitkästä aikaa Flight Simulatorin parissa ja koneena on tämmönen Cessnan C170B. Tää on vähän tämmönen futuristisen näköinen tuolta ohjaamosta tavallaan, tai semmonen sanotaan 50-60-luvun ajalle futuristinen. Me ollaan Tallinnan lentokentällä ja me ollaan tuonne Turpakkaan kentälle nyt sit menossa tosta ton meren yli. Ja nyt mulla on vihdoin ja viimein tohon toisellekin Stream Deckille toi teline. Eli nyt mä pystyn taas näitäkin paremmin lentelemään, kun mulla on siellä noin kaikki koneen käynnistykseen liittyvät jutut, mikä tarkoittaa sitä, että nyt mä voisin tätä alkaa silleen lentelemään, mutta mulla on vähän itellä niinku aiheet loppu, että mistä mihin lennettäis tai mitä paikkaa käytäis esittelemään tai tehdäänkö joku pidempi reissu tai joku. Mä en oikein nyt ite keksi mitään, niin pistäkää kommenttia. Mutta lähdetään liikenteeseen. Tosissaan tämän näköinen toi kapistus kyseessä ja lähdetään tuolta koneen virrat jostain päälle ja käännellään toi tonne ja lähdetään starttaamaan. Noin, otetaan startti pois. Ja laitetaan koneen navivalot. Laitetaan taksivalo päälle. Koneen 35 ja 9, mikä 05, mun täytyykin taas tuolta sitten. Paitsi mulla ei ole varmaan muuten radio päällä, noin. Tää on muuten vähän, tai ei mitään vähän, vaan tää on aivan äärettömän tumma tää. Tää näkymä. Ei, missä mä pääsen? Mistä mä pääsen pois? Miten tätä hallitaan? Miten tästä näkymästä pääsee pois? Ehkä me sitten joudutaan käyttämään sitä. Ja tästäkin nyt jotenkin. Haluaisin sen kartan täältä. Mitä ihmettä? Se ei mitään niinku kotinäppäintä tai toimikohan tää nyt ihan kunnolla? Radio mulla nyt ei olekaan, laitetaan se tuolta, no niin. Ja mulla on nyt IFR-lentona tää Talon Tower Oscar Hotel, Romeo Tango Oscar IFR to Echo Foxtrot Tango Oscar. Mulla on Air Balticki lähes näköjään liikenteeseen. Mikäs se oli nyt? 3613 3 6 1 3.
Oscar Hotel. Romeo Tango Oscar cleared to Echo Foxtrot Tango Oscar Airport as filed. Takeoff runway 26 climb and maintain 4,000 feet. Departure on 12 to squawk tree 6-1 tree. Hey. Romeo Tango Oscar readback is correct. Contact ground on 135.905 when ready to taxi. Good day. Mistäs mä nyt näen? No niin kai, se nyt on tonne samaan suuntaan, mihin se Air Balticki meni. Pyydetään Talon Ground Oscar Hotel. Lupaa. Romeo Tango Oscar with uniform ready to taxi IFR. Oscar Hotel. Romeo Tango Oscar taxi to an old short of runway 26 using taxiway Alpha. Contact tower on 135.905 when ready. Taxi to an old short runway 26 using taxiway Alpha. Romeo Tango Oscar. Ai, kun toi on menossa pysäköintiin. Onpas todella herkkä ohjaus. Täytyy nyt katsoa, näekö mä jostain mittareista niin ton meidän suunnan. 26 on kyllä tonne päin, eli että tää jotenkin hätänen kone. Jotas toi radio tuolta jo valmiiksi. Mikäs se oli? 124 ja 80 on outo. Noin. Saiko se tässä muuten näitä ikkunoita? Raitista aamuilmaa tähän nyt ohjaamoon. Hetkonen, toihan on toi Atis. Katoinkin väärää. Sitten otetaan taksivalo pois ja laitetaan laskeutumisvalo tilalle. Tää on vähän flapsejä. Thank you.
näyttää pilveä olevan. Täytyy muuten toikin vielä. Tässä oli 29.03. Noin. Se säädetty. No se korkeuteen meidän piti 4000. 4000 jalkaa, niin sit lähetään. No metriikä tällä koneella lentänyt, että ei ole siinä mielessä mitään hajuu, mitä tää tulee tarjoamaan. Wow. Tähän lähtee niinku älyttömän pienestä nopeudesta jo. Siinä on nyt sit varmaan Tallinnaa. Mun on pakko ottaa täältä kartta. Laskeutumisvalot pois. Kauheasti Tallinnan maisemiakaan nähdä. Otetaan nyt nousta vaan tonne ylös. Joudutaan vähän vaan pilviin menemään, mutta eipä anneta sen nyt haitata sen enempiä. Sen näköinen kone. Vitsit nää pilvet kyllä muuten. Siellä nyt sitten Tallinnan satamaa. Oh,
aavistuksen jyrkempää voidaan kyllä nousta. Hän on likaiseksi jäänyt tuulilasi kyllä. Jos joku tietää, miten tätä nyt niin kuin käytetään, niin kertokaa ihmeessä, koska olisi kiva päästä tuosta näkymästä pois. Tämä on muuten ihan hauskanoloinen kone, täytyy kyllä myöntää. Tää on vaan tää aika erikoisen oloinen tää ohjauspaneelisysteemi. Tähän häiritsee noi likatahrat kyllä tossa aika paljon. Oho. Mä unohdin ton korkeushomman. Sori. Ihastelin vaan kaikkia maisemia sun muita täällä, niin unohdin katsella, että missä korkeudessa täällä mennään. Nyt siis tähän on tullut päivitys tai kaksikin sen jälkeen, kun mä olen tätä viimeksi pelannut. Ja täytyy kyllä sanoa, että en muistanut, että tämä näyttää näin hyvältä. Tai sitten tähän on tullut joku ihan selkeä parannus.
aikamoinen pilvipeite vaan tässä nyt. Tänään on. Aika niinku herkkä kone kyllä kääntyilemään. Siellä on joku viikkarin tai tallinkin paatin nähdä täällä, mutta täällä on nyt mitään. Näin, ei meneekö nyt? Ei sentään kaadu. Ei taida ihan vielä Suomen rannikkoakaan näkyä, mutta on kyllä tosi matalalla pilvet nyt. Jotenkin niinku todella hyvän näköinen mun mielestä nyt tää peli. Mä en oikein niinku tiedä, että miten tää nyt näyttääkin näin hyvältä. Ei, no näitä ikkunan roskii kaikki. Nyt mä unohdin sen kartan. Uskallanko mä uhmata lennonjohtoa ja mennä katsomaan? Pitäisikö peruus se koko? Perutaan toi ja mennään ihan VFR:nä. Oscar Hotel, Romeo Tango Oscar is type 17 miles northwest of Tallinn, 3,000.
Joo, unohdin kuitata. Joo, joo. Täällähän onkin... Okei, niinku ruuhka-ajat menos. Mua kautta mikä kiire... Kiireäkö? Eikö toi ruuhka-aika täällä? Jokohan toikin mikä... Oli tuolla niin joku matkustaja laittanut. Käydään näin nyt katsomassa ainakin. Vähän niinku vaikuttais niinku täällä olisi nyt tuplana joka paatti. Jonkinnäköistä bugia tossa. Jonkinnäköistä bugia tossa siis olis, mutta... Mennään nyt katsomaan. Seuranta. Noit on kaksi. Niin kyllä nyt on niinku tuplana tää. No ainakin liikennettä. Onkohan mulla jotenkin se modi kahteen kertaan, joku kaksi eri versio siitä tai jotain. Vesikin näyttää jotenkin tosi hyvältä. Aika kauan kestää saada kiinni ne.
melkein kuin lennettäis paikallaan. Paatti toi oikein voi olla. Tässä kaukana me ollaan meidän reitiltä jo. Voi olla, että mennäänkin Hankoon tossa kyllä sitten. Sellainen, että noin ainakin jotain kontti. Konttialuksia, noin. Miten tää nyt näin kauan kestää saada oikeesti kiinni nää? Mä noudon niinku värityksesi paatteja. Menevät muuten pikkasen kovaa, kun meikäläinen vetää täällä 140 mailia tunnissa. Ja ei meinaa kiinni saada. Paikallaan noin.
Mikä celebration siellä lukee? Grand celebration. Siellä nyt. Tampa Bay Center Husker Hotel. Romeo Tango Husker 400 feet. Siellä tulee törmäys. Jos me lähdettiin 2.6, niin kai se 2.7 nyt. Ja mitäs täällä nyt tuuli näyttää? Tuuli on suunnasta 250. Eli 2.7 me sitten laskeudutaan. Full stop landing. Jossain tuolla suunnassa se kenttä on, en ihan tarkalleen muista. Olikohan tää semmonen ruohokenttä? Meidän täytyy tuolta oikein kautta kyllä kiertää sinne ainakin. Siellä on muuten joku majakka. Se on noita Bamsen siitä modista, missä on nyt kaikki majakoita. En kyllä tiedä, mikä majakka toi on. Joku voi kommenteissa kertoa.
tää tekee? Mikä toi on? Mikä tää juttu on? Okei. Okay. Ilmoitellaan. Romeo Tango Oscar 13 miles south 2500 feet inbound to land runway 27. Alkanut vähän korkeus kasvamaan tässä taas. Ulos vähän sen alaspäin. Täällä on jo taloja sentään siinä saarassa. Ihan älyttömän pitkä matka mun mielestä pitäisi enää olla tonne. Ihan kiva kone. Tää nyt on ehkä vähän niinku liian pieni kone tämmöseen matkaan, mutta tommoseen sanotaan, että johonkin niinku pieneen lähialuekiertelyyn tää olisi ihan loistava kone. Ja ne tarpeeksi hitaasti, jos näkee todella hyvin niinku just tohon tavallaan alaviistoon, mihin näissä kuuluu nähdäkin kierrellään vaikka jotain kaupunkeja. Jossain tossa alueella. Itse asiassa muuten nyt tuli mieleen. Tännehän on tullut nyt päivityksessä tää Terrain Level of Detail. Niin laitetaan se 400 ja mä lasken tän 90. Katsotaas mitä se tekee ruudun päivitykselle. No metsään tuli ainakin näkyviin pidemmälle, mut nyt toi on kyllä jo liian raju. Oi ei toi. Liian raju tota noin. Laittaa vaikka
tonne. Okei, nyt on ihan ok. Katsotaan mitä se tekee, jos tää pidetään sadassa. Ei vaikuta mitenkään. Okei, eli ehkä noin 260 pystyy pitämään. Piirtää se nyt vieläkin vähän kauemmas. Mikäs lentokone siellä? Joku kone siellä menee. En tiennytkään, että ne näkyy tossakin kartassa. Kiva niin kuin nähdä, missä se kenttä täällä oli. Tai on. Tommosen tien varrella ja mun mielestä se on tohon niinku pellolla tommonen nurmikko. Nurmikko kaistalle. Best Bird, se varmaan oli, mikä siinä meni. Laitetaan laskeutumisvalo päälle. Ja me ollaan nyt tällä hetkellä käytännössä Space Lakeillä jo. Menee toi joki ja se on tuolta kun se haarautuu, niin heti siinä. Tossa se on. Taas vähän flapsia alas. Tehdään siihen finaalille. Muistin, että se tässä jossain on, mutta... Kyllä semmonen ruohokaistalle tosissaan oli.
en ole pitkään pitkään aikaan laskeutunutkaan, ja nyt tällä koneella tehty ensimmäistä kertaa, niin kyllä tässä vähän nyt on jännitystä ilmassa. Aika likellä tuli nää tötsät. Ei kovin kumman pomppuun mä nyt oikein vedän tässä. Wow, nyt se meinaa kipata vielä. Joo, ei ihan ollut semmonen lasku kuin mä toivoin. Nappi. Laitetaan toi käsijarru päälle. Mikos tästä näytti ihan oviakin auki? Joo, näköjään. Sitten otetaan ensin toi radio laskeutumisnavi. Vedetään. Voi. Virrat pois ja viiköni pois. Käännetään avain vielä tonne asentoon. Polttoainevivut pois. Siis eikö tässä voi olla kuin yksi ovi kerralla auki? Voi. Sen näköinen kone tällä kertaa. Tämä oli ihan hauska kone kyllä, mutta tosissaan pistäkää noin kommenttia, että minne voitais lennellä tai mitä paikkaa käydä katsomassa ulkomailla tai Suomessa tai jotain vähän pidempää roadtrippiä tai jotain, niin pistelkää jotain ehdotuksia, mutta se on nyt tältä erää. Morjesta!